Moi! Tällä videolla me harjoitellaan tekstin muotoilua Google Docsilla. Mä oon avannut tähän uuden dokumentin ja nimeän sen heti alkuun listaksi. Tällä kertaa mä haluan otsikoida tämän heti alkuun. Mä kirjoitan otsikoksi hyviä herkkuja. Olen siis tekemässä listaa mun lempiherkuista. Klikkaan 3 kertaa otsikkoa, jolloin se maalaantuu. Ja valitsen tyyleistä tyyliksi otsikko 1. Ja koska olen tekemässä listaa, käyn painamassa pari kertaa palautusnäppäintä eli enteriä ja sitten menen tänne ylös. Täällä on erilaisia listatyylejä. Valitsen näistä tällä kertaa luettelomerkeillä varustetun luettelon. Huomaan, että ensimmäinen pallurahan tuli siihen ja kirjoitan ensimmäisen herkun nimen. Mulla on mielessä paljon herkkuja ja jokaisen herkun jälkeen, kun mä painan palautusnäppäintä eli sitä enteriä, niin se tekee aina uuden tommosen palluran sinne. No herkkujahan riittää, mutta tässä vaiheessa listaan mä oon kyllä jo tyytyväinen. Nyt mun tekisi mieli vähän vaihtaa näiden värejä ja kokoja. Aina kun pitää alkaa muotoilemaan, niin maalataan, joko vetämällä näin, tai sitten klikkaamalla 2 tai 3 kertaa riippuen sanojen määrästä. Tämän jälkeen mä menen tänne ylös fonttikoko-kohtaan. Täältä aukeaa eri numeroita ja tästä voi ihan reilusti kokeilla, että mikä voisi sopia. Mä laitan nyt 24, niin se tuli vähän isommaksi. Mä voin kokeilla myös muita numeroita tai kirjoittaa tuon numeron 24 tilalle jonkun muun numeron. Siinä on vieressä myös tommoset plus- ja miinusnäppäimet, joilla voi kokoa muuttaa. Seuraavaksi mä haluan vaihtaa tekstin väriä. Mä maalaan sen klikkaamalla. Ja sitten mä menen tänne ylös tekstin värikohtaan. Ja täältä mä otan sinisen. Tää voisi olla aika jees. Mä voin vaihtaa tätä milloin vaan. Ja jokaiselle maalatulle mä voin laittaa aina eri väriin. Mä maalaan kaakaon ja valitsen värin. Ja muista, että se vaihtaa aina vain sitä, minkä sä oot maalannut. Ja klikkaamalla pari kertaa aina saat yhden sanan maalattua. 3 kertaa, jos oli enemmän sanoja, samalla rivillä. Näin me pystytään muotoilemaan tää heti hauskemmaksi. Ja muista, että sä voit ihan rauhassa kokeilla kaikenlaista, kun täällä on tää kumoa, josta sä pääset aina askelia taaksepäin. Eli ei todellakaan hätää, että sulle tulee vaikka vääriä värejä tai kokoja tai muita. Kokeile ja kato mikä näyttää hyvältä. Semmoisen vinkin mä voin kyllä sulle antaa, että käytä semmoisia värejä, joista saa selvää. Esimerkiksi tässä valkoisessa ei oikein liian vaaleat värit näy. Jos sulla on taas tumma tausta, kokeile eri värejä, vähän vaaleampia. Nyt ei muuta kuin seikkailemaan Docsin kanssa.